täällä meillä Hangossa. Meillä on iso ryhmä vapaaehtoisia ulkoilijoita ja ihan käyvät itsenäisesti meidän ikäihmisten kanssa ulkoilemassa. Sitten meillä on 4 erilaista tällaista ulkoiluryhmää, kun me käydään näissä palvelutaloissa. Ja siellä käydään sitten isompana ryhmänä just ulkoiluttamassa näitä asukkaita. Meillä on paljon kaikkia erilaisia tapahtumia, missä me sitten pyritään kanssa saamaan meidän ikäihmisiä mukaan. Ja sittenhän meillä on tosiaan uutena sitten on vielä nämä riksapyörät, joita ollaan hankittu. Hangossa ulkoilua järjestää Perusturva ja Liikuntatoimi ja Kolmas sektori. Meidän ulkoiluystävät on löydetty eri kanavien kautta oikeastaan, että meillä on ollut erilaisia tapahtumia ja eläkeläisyhdistyksien kautta. Ja sitten kun kerran on joku tullut mukaan, joku vapaaehtoinen, niin sitten se sana leviää. Ja sitten kun ne viihtyy ja tykkää tästä toiminnasta, niin sitten tulee lisääkin mukaan. Näitä iäkkäitä löytyy taas kotihoidon kautta ja iäkkäiden palvelukeskuksen kautta. Sitten naapurit ottavat ehkä yhteyttä, tai omaiset, tai iäkäs itse. Me halutaan tukea meidän ulkoiluystäviä sillä, että me järjestetään tämmöisiä mukavia tapaamisia ja matkoja, ja sitten ihan semmoista mukavaa yhdessäoloa. Mä sanon tietysti raitista ilmaa ja kävelyä. Ilman tätä kävelyä, niin mä en pystyisi mitään kävelemään. Se tuntee sen, jonka kanssa kävelee, niin on hirveän tärkeää tietää, mitä vetkuja on olemassa. Näin meillä Hangossa ulkoillaan. Entäs teillä?